alalla on oltu 10 vuotta, vähän reilukin. Hieman eri tehtävissä nyt jo 8 vuotta reilu tässä näissä tehtävissä. Kilometrejä mulla tulee, no se nykyään tulee kuukaudessa sanotaan 2000 ja 3000 kilometrin mukaan, koska mä nykyään jaan ja puran sanotaan Turun talousalueella näitä kuormia. Ennen mä ajoin reisuja, silloin tuli aika huomattavasti enemmän kilometrejä. Kyllähän niin kun siihen tien kuntoon täytyy sanoa, niin se on tietysti tämän ammatin yksi olennaisempi. Että nämä autot on kehittynyt, mutta tietysti tiepuoli ei ole varmasti siinä määrin kehittynyt. Että kyllä se mun ammatti turvallisuuden ja ihan miellyttävyyden kannalta on ihan tärkeä, todella tärkeä tekijä. Vaarallisuudesta tiessä tietysti on se, että jos se on maantie, kapea maantie, missä on kohtaamisliikennettä, ettei ole keskikaiteita tai ohituskaisto tämmöisiä, niin kyllähän se ilman muuta on vaarallisia. Jos tapahtuu liikenteessä isolla autollakin kun ajaa, niin tietysti voi lähteä perävaunut liikkeelle ja tälleen, niin silloinhan tietysti siellä on heti vastaan tulija kokemassa, niin ilman muuta se tien kapeus ja jos se on kohtaamisliikennettä on kaksikaistainen tie, niin ilman muuta se on vaarallisia. Turvallisimmista varmaan ainakin oman kokemuksen mukaan moottoritiet, mitkä on kaksikaistaa vähintään menee, on kaiteet välillä, on loivat kurvit ja yleensä tietysti kunnossapito on myös panostettu, niin kyllä se on. Ruuhka varmasti vaikuttaa, että tuollaisissa kovissa liikennemäärissä, niin silloin voi ruveta jo moottoritielläkin liikenne seisoo, niin se tulee kyllä tosi yllättäen. Kyllähän ruuhkaliikkuminen, varsinkin isolla autolla, niin jos mennään ettei ole vielä ohituskaistoa, niin autoilijat aika paljon turhautuu siellä ison auton takaa. Ja sitten kun se paikka tulee, niin tullaan varmasti ottamaan tosi suuriakin riskejä. Kyllä ne kaikki tekijät vaikuttaa siihen. Kyllä välillä niihin raskasliikenne joutuu menemään niihin ratkaisuihin, että kun aikataulu on tiukka, niin otetaan 4-1, lähdetään Aurasta Huittisiinpäin menemään, koska se ruuhkaisuus on ysitiellä kuitenkin, se on välillä tosi suuri. Ja niissä ongelmissa, mitä siellä on rampit oikeastaan Loimaltakin ei ole lainkaan ramppeja, niin se liikenne tulee tosi seisahtaa siihen eteen, että siinä on vaaratilanteen ja se tekee kyllä sen ruuhkaisuuden siihen tielle ihan ilman muuta. Myös valaistus on tietysti semmoinen asia, että pimeällä tiellä tullaan sivulta, niin se auttaa varmasti asiaa. Ja tietysti leveä tie, ohituskaistoja, ne on tietty semmoisia asioita, mitkä varmasti auttaa asiaan, kun päästään kiihdyttämään ja päästään ohi, ettei hermostuta siellä takana. Semmoiset terveiset vaan päättäjille, että kyllä siihen tiehen tarvii parannus tulla. Ja kunnossapito on tietysti yksi hyvin oleellinen mun ammattikunnasta näin talvisin, mikä tarvii kyllä saada paremmalla tasolla. Kyllä tämä varmasti on semmoinen asia, mikä on helpolla saadaan kuntoon, jos sitä halutaan.